Akvaariolinnan lajiesittelyssä rusokiila kylki. Taimaasta, lounaisesta osasta Kamputseaa ja osin Vietnamistakin kotoisin oleva rusokiilakylki viihtyy luonnossa vaihtelevissa olosuhteissa. Yleisin laji on hiljalleen virtaavissa metsäpurojen ja sivujokien osissa, joissa on runsaasti vesikasvillisuutta. Lajin levinneisyysalueiden vesien pohjalla on vaihtelevia määriä lahoavia lehtiä, oksia ja juuria. Näiden hajoavien orgaanisten aineiden tuottamien tanniinien takia alueiden vesistöt värjäytyvät ruskeaksi tai hieman kellertäväksi. Tällaiset vedet ovat tyypillisesti pehmeää, heikosti happamaa tai neutraalia. Valon määrä voi olla vähäinen rantaviivan tiheän kasvillisuuden ja puiden latvuston vuoksi. Luonnossa lajia esiintyy myös Etelä-Taimaassa Krabin maakunnassa. Täällä alueen maaperä on kalkkipitoista, joten vesiolot poikkeavat edellä mainitusta. Vesi on pH:ltaan 7:stä hieman yli 7, hyvin kirkasta ja sävyltää sinivihreää sen sisältämän kalsiumkarbonaatin vuoksi. Akvaariooloissa vesiarvojen suositellaan olevan pH:ltaan 6-7, lämpötila 23-28 astetta ja veden kovuus alle 10. Rusokiilakylki kasvaa 3-4 senttiseksi ja kaipaa viihtyäkseen vähintään 15 kalan parven. Altaan pohjan mitat vähintään 60x30 senttiä. Sisustuksen suhteen laji ei ole erityisen kriittinen, mutta sen väritys on kauneimmillaan, kun altaassa on runsaasti kasvillisuutta ja tumma pohjamateriaali. Altaaseen on suositeltavaa lisätä esimerkiksi katappan eli Intian mantelipuun lehtiä. Ne paitsi luovat luonnollista tunnelmaa, myös luovuttavat veteen kalojen kaipaamia tanniineja, jotka hapattavat ja pehmentävät vettä ja muillakin tavoin tukevat altaan toimintaa. Valaistuksen ei kalojen puolessa tarvitse olla kovin voimakas, mutta luonnollisesti kasvien hyvinvoinnin kannalta valaistuksen tulee olla valituille kasvilajeille riittävä. Mikäli valaistus ei ole kovin voimakas, voisi kasveiksi ajatella jaavan saniaista, jaavan sammalta, melalehtiä ja keihäslehtiä. Myös pintakasvillisuutta voidaan käyttää. Laji on todennäköisesti mikropeto, joka syö luonnossa pieniä hyönteisiä, matoja, äyriäisiä ja muita pieniä selkärangattomia. Akvaariossa se on helposti ruokittava, sillä voidaan tarjota monipuolisesti erilaisia hiutale- ja raeruokia. Tärkeää on tarjota myös pakastettuja, eläviä tai kuivattuja selkärangattomia. Luonteeltaan laji on rauhallinen, joten se soveltuu monenlaisiin seura-akvaarioihin. Sen kanssa voidaan asuttaa esimerkiksi monenlaisia petroja, rasporoita, kääpiökirjoahvenia, monnisia ja imumonneja. Aikuiset naaraat ovat yleensä koiraita pyöreämpiä, suurempia ja haaleamman värisiä. Myös kyljessä oleva tumma kiilamainen kuviointi voi auttaa sukupuolia tunnistamisessa. Koiraalla kuvio voi olla terävämpi ja selkeämpi, naaraalla pyöreämpi. Laji on mädinsirottelija, eli se kutee ympäri allasta eikä huolehdi jälkikasvustaan. Mikäli kaloja on ruokittu monipuolisesti ja ne ovat hyvässä kunnossa, ne voivat kutea seura-akvaariossakin. Tällöin kutu on kuitenkin vaarassa päätyä isojen kalojen syömäksi, joten erillinen kutuallas on hallitumpi tapa kudun onnistumista ajatellen. Kutuallas täytetään kypsällä vedellä, se valaistaan hämärästi ja pohja peitetään verkolla, jonka alle munat pääsevät aikuisten kalojen ulottumattomiin. Myös ruohomatto, kutumoppi tai jaavansammal voi toimia piilopaikkana kudulle. Kudun onnistuttua poikaset kuoriutuvat parissa päivässä ja muutama päivä tästä on niiden ensiaterian aika. Tervetuloa akvaariolinnaan kysymään lisää rusokiilakylkien ja muidenkin akvaarioasukkien hoidosta.